No niin, hyvää huomenta vaan arvoisat kanavan katsojat. Tänään juhlistamme kanavan yksivuotissynttäreitä. Joo, se oli vuosi sitten aika tarkalleen, kun aloitin tällä kanavalla videoiden ulos laittamisen. Aikaisemminhan minulla oli muutama muukin kanava, mutta ne on sitten suljettu. Jotenka nyt tällä uudella kanavalla sisältöhän on vähän toisenlaista. Painottuu enimmäkseen tähän RC-hommaan. Jonkin verran kalastusta. Ja sitten muuta, mitä keksii. Niin, mutta se on pääsääntöisesti RC-videoita. Sitten drone-videoita. On se yli, no, lähemmäksi 600 videoa yhdessä vuodessa on väännetty kanavalle. Tämä on se nyt ainakin enemmän kuin yksi video päivässä. Tämä on mun mielestä ihan kohtuullinen saldo kaikkien kiireiden keskellä. Töitten lisäksi ja harrastusten lisäksi vielä kerkii vääntää noita videoitakin kanavalle, etteihän se, tää on ihan mukava harrastus. Niitä katselukertojakin muutama. Ja tilaajiakin on tullut sentään. Se on aina plussaa. Tulee edes yksi tilaaja, niin se on plussaa. Ja niitä on sit 24 tilaajaa nyt ensimmäisen vuoden aikana tullut. Ja vähän yli 7000 näyttökertaa, mutta sehän on ihan hyvin. Ei tarvitse siis olla huolissaan, on niitä katsottu enemmän kuin kerran. Olen todella tyytyväinen siitä. Tässä oli ensimmäinen vuosi ja katsotaan nyt sitten miten toisena vuotena kehitys jatkuu. Mutta olisiko nyt kun tämä vuosi menee taas, niin olisiko se 48 tilaajaa. Esimerkiksi no 50 olisi varmaan hyvä tavoite. 50 tilaajaa ja sitten 15 000 näyttökertaa. Katsotaan sitten kun kanava täyttää 2 vuotta, niin pidetään tämä sama raportti sitten näistä asioista. Mutta nyt on jo talvi lähestyy. Katsotaan nyt talvella, että saadaanko niitä RC-videoita varmaan saadaan. Ja mä en tiedä, että se Trackwin Candy, sehän vaatii se 500 tilaajaa, että mä olen sillä Trackwin Candyllä hoitamaan tätä hommaa, että kyllä mulla on se suunnitteilla siinä ja siihen on kaikki tarvittavat kamat ja muut hommattu, että mä olen kyllä sitäkin pyörittää, kun on se 500, mutta se vaatii se 500 tilaajaa tosissaan. Sitten Rackwin Candy-sarja alkaa pyörimään. Sitähän sitten mielenkiinnolla odotellaan, että mulla on nyt hyvä aikaa valmistella. Tilaajia on vasta 24, niin mun ei tarvitse mennä. Se on aika sairasta settiä sitten, kun se alkaa pyörimään. Jos se alkaa jossain vaiheessa pyörimään, se tulee ikinä niin paljon tilaajia kuin 500, mutta se nyt jää nähtäväksi. Tässä on kaikkea muuta viritteillä. Talvi tulee ja Tonis Dukarate varmaan tekee paluun talvella. Että kyllä mä nyt niitä alan varmaan vääntämään tuossa talvella. Sitten muutamia RC-videoita. Sitten ehkä jotain pulkkavideoita sellaisia. Saadaan väännettyä. Että kyllä sieltä varmaan talvella tulee taas. Talvi on vähän semmoista, kun on sitä lunta ja pakkasta. On jotenkin niin erityyppistä se, kun ei voi oikein... No ei voi kyllä mitään drone-hommia paljon, nekin jää, kuvaamiset jää kyllä vähän vähemmällä, se pakkanen rajoittaa kyllä sitä kuvaamista. Tehän ne laitteetkaan kovin... Niitä ei kannata kovin kovaa pakkaseen edes viedä, jos on 5 astetta pakkasta ja muuta, niin... Se alkaa olla melkein siinä dronen rajoillakin, että se ei, akut ei kestä paljon eikä muuta, niin siitä ei tule mitään.
turha rikkoa kalliita laitteita. Se on kyllä tota niin sitten semmonen homma, mutta varmaan nyt muuta tommosta, että kyllä nyt GoPro kestää hyvin. GoPro kestää hyvin ja muut kameralaitteet. Tietysti tabletti ja toi kännykkä, ne nyt ei tietysti niille ei nyt ei kannata, mutta GoPro on hyvä siinä. Ja sitten järkkäri. Mutta ei sitäkään kauhean, jos on kauhean pakko, niin en ainakaan ulkona. Sitten täytyy sisällä tehdä jotain videoa. Mutta ei tässä kummempaa, että tää nyt on pieni päivitys tästä ensimmäisen vuoden videoannista ja muuta. Että tässä, kyllä tässä ihan hyvin saatiin väännettyä videoita. Täytyy nyt katsoa, että jos mä kerkisin tekemään enemmän videoita nyt tähän toisen vuoden sisältöön, että jos niitä yrittäisi päivittäin tehdä. Nythän mä en ole tehnyt päivittäin, että niitä tulee välillä, saattaa tulla 5 joskus päivässä. Nehän oli viikonloppuna periaatteessa kesälläkin suuri osa. Että mökillä, niin siellä oli hyvä vääntää videoita. Ja sitten kun aihetta oli kalastamista ja RC-hommaa, oli melkein joka viikonloppu. Talvellahan se oli tosiaan silloin, kun mä aloitin se lokakuussa. Lokakuu-maalis-huhtikuun, niin siinä oli sitä karate-hommaa, muutama RC-video, pulkkahommaa, semmoista. Se on talvella vähän haastavaa löytää sellaisia. Nyt kun tää Malmin kenttäkin luultavasti, tää on enää ensi vuode, sitten tää alkaa täällä tää rakentaminen. Että se kaupunki meinaa ottaa asuntokäyttöön. Mä ymmärrän kyllä, asuntoja on nytkin jo liikaa. Et minkä takia rakennetaan, kun ei niihin saada asukkaita. Se on vähän niinku, ei se kumminkaan toteudu. Tuo kämppiä on ihan sikana tyhjillään. Ja toi muutenkin toi asuntorakentaminen, niin se varmaan kohta loppuu. Kyllä se alkaa olla niin ylitarjontaa täällä pääkaupunkiseudulla, että sit pitäis keskittää tonne jonnekin muualle sitä rakentamista. Oulusta ylöspäin ja sinne, jos meinaa. Tää on tää pääkaupunkiseutu, niin tää on niin täyteen tupattu jo. Kyllä pitäis tajua, että se menee muualle rakentamaan. Mutta ei siitä sen enempää, se ottaa joku helikopteri taitaa käynnistyä siellä, mutta ei se mitään. Jatketaan. Muistakaa tilata kanava ja peukuttakaa. Ja pitäkää ittene miehinä ja naisina. Sillä minäkin yritän pitää itseni miehinä. Näihin yksivuotissynttäritunnelmiin. Täältä tähän.